Suomen Kennedy. Selkäni takana on sinitaivas ja aurinko keltainen. Onko se arkipäivää? Se on arkipäivää. Tänään on torstai. Eikö näin? Joka arkipäivä pitää olla rakkautta. Jos elät parisuhteessa, jotenkin avioliitossa, mitä pitempään sinä ja hän olette yhdessä olleet, sitä arkisemmaksi elämänne on muuttunut. Se on vihoviimeinen tie. Se on alku uuden. Se on alku huonon elämän. Jos arkisuus on teidän arkeanne joka päivä. Ota rakkaus liittoonne joka päivä. Suudelmaa 2 enemmän. Halaus hyväily enemmän. Sinä osaat myös puhua. Sano, rakastan sinua. Kerran päivässä. Vähintään. Tällekään Suomen Kennedy ei anna lukumäärää sinulle. Sinä päätät. Mutta näin te teette. Otatte sinitaivaan keltaisen kultaisen auringon elämäänne. Heitätte laskut huit vittuu vähäksi aikaa lepikkoon. Otatte rakkauden tilalle ja katsotte yhdessä sen jälkeen arkisia sähkölaskujanne. Näin te teette. Suomen Kennedy.